Krista Parmakoski, vitossia tänään ja paras suomalainen. Mitäs fiiliksiä se herättää? Joo, no toki olisi kiva seistä tuolla podiumilla, sinne tavoiteltiin, mutta tiukkaa oli ja sekuntikamppailu, mikä jo oli vähän niin kuin ennakkoon tiedossakin, mutta ei tarvitse olla huolissaan, kunto on hyvä ja kisoja vielä tällä kaudella paljon jäljellä ja huomenna jo taas, että yritetään hiihtää 3. ja 4. kiinni huomenna, että saadaan siihen porukka ja tuolta ylhäältä laskee nopeampaa, jos pääsee porukalla laskeen, niin toivon, että se saa heidät siinä ajettua kiinni ja sen jälkeen lähdetään sitten ajaa keulakin. Onko toi huominen kilpailumuoto muuten mielekkäämpi sulle kuin tää tämän päivänä? No ei, kyllä mä itse asiassa näistä väliaikalähtöisistä tykkään ja Pertsan 10 on varmaan se mun niinku lempimatka, mutta että ei, kyllä se huominenkin sopi. Jees, tsemppiä huomiselle. Kiitos. Tiedetään, että liittyy koskikin.